Nyt olisi Polariksen mönkiä kaasutinpäivitystä luvassa. Eli tässä on tämän Hawkeyen 300-kuutioisen vakiokaasari. Tämä on 34 millin ja tässä on isomman Polariksen. Olikohan tämä 500 vai minkä tämä on tämä kaasari. Tämä on 40. 40 millin, niin on tämä nyt jonkun verran isompi tietty sitten jo. Joo, mä tätä jouduin vähän purkamaan. Joo, siinä oli vähän niin kuin hommaa. Aivan järkyttävä työmaa. En suosittele. Tätä ei ole tosiaankaan tehty niin kuin purettavaksi tätä laitetta, niin kuin, tai niin kuin itse korjattavaksi tai mitään ylipäätään. Tätä piti siis niin kuin kaikki ottaa pois. Joo, en ole tosiaan kerinyt kuvaamaan nyt viime aikoina oikein, kun on ollut niin kiirusta. Joo, täältä lähti tuolla näkyykin nuo oli tuo variaattori, tommoset tuuletusputket, mitkä olikaan. Eikä ne menee tonne variaattorille. Ne piti navata tuota irti, ne hoitaisi tosi pahasti tiellä. Ja tämänkin rauvan mun piti ottaa väliaikaisesti pois, että mä sain nuo putket tuolta pois. En mä takaisin niitä enää laittamassa, kun en mä tällä veessä ajele, niin sillä ei ole merkitystä. Joo, ja sitten mä tähän just laitoin laajakaista seosmittari. Siellä näkyy lambda. Ja täällä on tämä. Tää on AEM joku kopio. Vaikutti ihan lupaavalta, mitä mä äsken vähän tuossa testailin tuolla vanhalla kaasarilla. Ja seoshan siinä oli aika niin kuin hyvä, että ehkä vähän oli laihalla, että olisi saanut ehkä 10 numeroa tai 5 numeroa laittaa isomman pääsuuttimeen, mutta mä nyt vaan ihan suoraan tämän kaasarin isompaan, niin en siihen ala ryhtymään. Mä pistän tuosta seosmittaristakin linkin ja tuosta kaasarista ja no kaikista ne mitä mä oon tehnyt. Niin laitan linkkiä tonne video alle. Joo. Ja tänne tuli tosiaan nuo lämmitettävät kahvakki. Mä näistäkin pistän linkin. Tässä on tää säätö. Nämä oli niinku moottoripyörän, mutta nämähän käy ihan hyvin tähänkin vaan, kun laittoi teippiä tonne toisen puolen alle vaan vähän. Muutama milli piti laittaa, niin se sai sen hyväksi. Tää vanha kaasarihan oli alkuperäinen Mikuni Corp. Tollanen. Mutta tämä oli Kiinan kopio sitä Mikunin kaasarista. Mutta nämä on lähestulkoon identtisiä, että ei mun mielestä ole järkevää ostaa enää alkuperäistä. Että se on vaan rahaa haaskausta. Kun nämä on niin halpoja, tääkin oli joku 30 jotain euroa. Ja tällainen alkuperäinen, niin mitähän se oli? Saa 150 ja 200 euroa tai jotain semmoista muistaakseni. Niin tämmöistä hilpetä tuli tuossa uuden mukana. Mitähän tuli tuohon joku laippa ja sun muuta. Ja katsotaan mitä eroa näillä on, näillä kaasareilla. Eli kun tässä nyt heti huomataan, niin tässä menee tuo kaasuvaijeri eri puolelle. Ja sehän olisi aiheuttanut sen, että tyhjäkäynnin säätö olisi ollut eri puolella myöskin. Mutta täällä on tämmönen kätevä vaijerisysteemi, mikä tulee sitten tänne tuo tyhjäkäynnin säätö. Eli se on niin kuin samassa kohtaa käytännössä kuin tässä toisessakin sitten. Tosi kätevä homma. Sitten ryyppy täällä on just sama, se tulee samaan kohtaan. Sitten tämä tuli eri puolelle täällä. Tämä bensaletku, se on tossa ja se on tuolla tossa. Eli se on just eri puolella. Ja sitten alipaineletku tuli tänne. Ja täällä se meni justiin kanssa niinku eri puolelle. Eli se meni sitten niinku tohon. Joo, eli tää on vähän niinku jollakin lailla peilikuva. On tää uusi kaasari. Mutta sillä nullahan ei ole mitään merkitystä, että ne saa kyllä asennettua helposti kiinni, että ei ole siinä mielessä niinku mitään ongelmaa. Tutkitaan näistä vähän suuttimia ja ylipäätään noita liitosten kokoja ja kaikkea, että mitä muutoksia me nyt joudutaan tekemään, että me saadaan tänne sovitettua tuo kaasari.
Kyllä mä mittasin tai mä testasinkin tuohon, että kyllä sinne pitäisi tuohon mahtua kyllä. Ettei se niinku ole ongelma. Mutta saa nyt nähdä. Joo, otetaan näistä vähän mittoja. Tämähän on aika korkea tämä. Mulla ei riitä aivan tämä mun työntömittakaan. Eli tää on joku 16 senttiä korkea tämä ja tää on huomattavasti lyhkäisempi tää toinen. No, tää on joku 14,5 senttiä tai jotain semmoista. Sitten katsotaan tää leveyttä. Täällä on semmonen reilu 10 senttiä ja no, tuolla on käytännössä sama, että se on noin 10 senttiä. On tuo leveys tossa, että pitäisi saada senkin puolesta kyllä tuonne sovitettua. Tämän verran taas ilmanputsari kiinnitystä. Hankalaa näyttää. Se on 50 ja täällä on vähän isompi. 58. Joo ja mikäs täällä on? 40 ja täällä on 45. Joo, että 5 milliä tuolla ja täällä oli se 8 milliä. On ihan mahdollinen kyllä saada sovitettua ainakin noitten puolesta. Joo, katsotaan sitten seuraavaksi noita suuttimia tuolta, että minkä kokoista siellä on. Nämä oli hyvin samoja sisuskaluiltaan tai saman tyylisiä, että noilla ei oikeastaan ole hirveästi eroa. Ja käyttää siis samoja suuttimiakin näköjään, tai samanlaisia, eli no Mikunin suuttimia. Joo, ja täällä meillä oli, ne oli tosiaan 5 millin suuttimia. Mä nää irrotin jo, niin mä katsoin, että ne oli samanlaiset. 158. Tossa. Ja täällä meillä on 140. Vähän pienempi. Ja tähän olisi saanut laittaa sen varmaan ainakin 150 suuttimen sitten. Ehkä jopa isommankin. Eli mä veikkaan, että tuo 158 on aivan liian pieni kyllä nyt sitten. Tai riippuu millaiksi mä teen sen imupuolen tosta sitten, mutta katsotaan. Ja sitten katsotaan nämä tyhjäkäyntisuuttimet. Mistä tää lukee? Tosi huonosti näkee. 4,5 varmaan. 4,5. Oli tuolla. Ja nääkin oli käytännössä samanlaiset. Ne on vähän pisemmät vaan nuo. Jostain syystä. Ja täällä on 4,2. Eli tässä isommassa kalsarissa on pienempi tyhjäkäynnin suuti. Joo, mielenkiintoista. Joo, semmoista. Katsotaan näitä vielä tästä vähän sen. Eli täällä on niinku tän näköinen. Ja tuolla näköjään tuon seosruuvin säätö blokattu. Tuossa on tommonen joku tulppa. Joo. Ei mitään ihmeellistä. Mites täällä? Ja tässä ei ole blokattu sitä. Tämän pystyy säätämään tuolta, joo. Ja muutenhan tää on hyvin saman näköinen, että ei ole hirveästi muutosta. Nähtävästikään. On sillä vähän jotain niinku eroavaisuuksia. No tästä nyt nähdään paremmin nämä eroavaisuudet.
Eli no, tossa on tommonen joku reikä. Mitä tästä toista puuttuu, mutta pääpiirteittäin nuo on hyvin sama kyllä, että ei ole juurikaan eroa sitä kummiskaan. Joo. Niin ja tosiaan tässä isossahan on tuo suuttimen pikavaihto, mikä tästä pienestä puuttuu. Tuo ihan kätevä ominaisuus. Joo ja täällä meillä olisi sitten jo modattu imukaula. Tämä on tosi pahasti kyllä halkeilu ja sun muuta, että ei ole pitkäikäinen. Mä tosiaan tilasin jo tälle tarkoitetun imukaula, mikä on siihen 500 ja mikä näytti, että kuvan perusteella ainakin olisi voinut sopia, mutta saa nyt nähdä, niin mä sen sitten tänne vaihan tilalle. Joo, tästä piti tosiaan ottaa joku 5 milliä pois tavaraa, että sai tämän tänne mahtumaan. Tai nytkin se on tosi tiukka liitos, että saisi vieläkin ottaa millin tuosta pois, mutta nyt se menee kumminkin tonne. Sitten mä tätä vähän isonin tätä reikää tästä muutenkin. Tää oli vaan 32 milliä, niin nyt se on noin 35 milliä tuo reikä tosta. Onhan tää nyt liian pieni tietty, mutta tämä on sen 40 milliä. Tai no, tämähän ei oikeasti ole 40 milliä. Koska tämä toisen puolen reikä on huomattavasti pienempi kuin tämä. Ja näissä molemmissa on muuten sama juttu justi, en tiedä minkä takia. En tiedä näkeekö tästä nyt ollenkaan, mutta tämä reikähän tässä pienenee. Tai siis isonee tänne, eikä tämä sisäänmenon reikä on pienempi kuin tämä ulostulo. Varmaan jotain 2-3 milliä pienempi. Tuo on tommonen viiste vaan, että ne tulee sama isoiksi sitten. Ja tässä se ongelma on vielä pahempi. Eli tää on tosi jäykkä, saanko mä sitä aika heikosti. Yritetäänpäs täältä. Tässä on jonkun pitämään tätä. Noin. Eli täällä on oikein tommonen kunnon pykälä tuolla sisällä. Eli sehän on aikaisemmin paljon pienempi kuin se 40 milliä. Tästä kohtaa se on tasan 40 milliä kylläkin. Mutta tuo toinen puoli on pienempi. Pitäisi nyt kokeilla mitata. Joo, eli tämä puoli on noin 38 milliä. Ja täällä, mitähän se voisi sanoa? Joku ehkä 32 milliä tai jotain semmoista. Nyt se on aika lähellä. Eli nämä reijät tai nuo aukot siis tuossa kasvaa sen 2 milliä ainakin tänne päin kun mennään. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Täällähän pitäisi olla se noin 34 milliä. Ja täällä piti olla sitten se 40 milliä. Joo, melkein. Kyllä. Joo, tommonen huomio näistä vaan. Ja täällä tosiaan on se pykälä ja täällä on viiste, eli tää virtaa niin periaatteessa vähän huonommin, että pitäisi tännekin tehdä se viiste, mutta en mä nyt ala, kun tää on muutenkin liian iso tähän mun mönkiään tämä kaasari jo. Täältä näyttää tää imukaula. Ei oo mitään pykälää täällä nyt, niin on hyvä. No tähän jäi aina vahvuutta semmonen joku enintään 5 milliä vaan, että se on aika vähän, mutta no ei kai se haittaa. Joo, ihan tämmöisillä jyrsin terillä vaan. Sen ei mennyt kauaa. Jotenkin tää lähti aika helposti tää materiaali tästä, kun tää oli kylmä tämä osa.
Sitten kun se lämpesi, niin se alkoi niin tihkasemaan. Tois heittänyt tuonne lumihankeen, niin olisi varmaan onnistunut vähän nopeammin tuo jyrsiminen. Joo, tää näkyy tää imuaukko. Se on ton näköinen. Ei nyt mikään hirveän pahan näköinen, mutta on se vähän niin kuin ahdistavan näköinen kumminkin. Sitä saisi vähän parannettua kyllä. Tää oli sen 34 milliä tuo aukko, että se on pikkasen pieni tolle nykyiselle kaasarille jo, mutta no pikku juttu. Ja tosiaan nyt mä voin säätää ne venttiilivälyksäkin noin samalla, kun on tuo etukate irti, niin pitää sen muistaa tehdä. No niin, ja se olisi siellä paikallaan. Sillä on letkut kiinni. Eli tässä oli sellainen juttu, eli tässä meni nuo alipaineletku ja bensaletku justiin väärinpäin. Eli tämä meni nyt tälle puolelle tämä alipaine ja se tuli tälle puolelle alun perin. Ja bensa tuli sitten taas tälle puolelle ja ennen meni tuolle puolelle. Eli mä voin vaihtaa tähän tämän toisen letkun pidempään, kun ei ihan riittänyt. Täällä on tosiaan tämmönen, mikä tää nyt on, tällainen joku alipaine bensapumppu tai joku vastaava systeemi. Joo, ja sitten mä jouduin modaamaan tätä ilmaottoputkea. Eli siellä oli tämmönen siellä päässä. Ja tämä oli jo halki ja muutenkin mäsänä, niin otin kokonaan sen pois. Ja oli tämmönen, tää oli jonkun vapaari ilmanputsari, joku adapteri jollekin putkelle. Niin se sattui mennä tänne aika hyvin. Noin. Ja sitten kun mä tän ja voin katkaiseen, niin tää on just oikea sisähalkaisija, niin se menee tonne hyvin. Ja se menee tosiaan täältä vaan. Ja tämäkin oli kyllä aivan pilalle halkeillut, niin joutui korjaamaan. Mutta tämä menee tonne noin ja täytyykää tuosta paikalleen vaan, niin se on just hyvä. Tollanen patentti ja tuo tulee tuo ilmanputsari siihen. Pitää tää vaihtaa, kun tää on vähän sottainen. Varmaan voi olla alkuperäinen tämäkin, että hankalaa sanoa. Ja kaasuvajeri kun mä sinne laitoin. Se oli ihan sama systeemi kuin toisessakin, mutta on vaan eri puolella nyt tämä. Että se pitää ottaa huomioon. Eli tämäkin oli tosiaan täällä niin toisella puolella alun perin, eli tuolla. Niin ja ryyppy tietenkin laitettiin tänne kans, joo. Se meni kans ihan suoraan, että siinä ei ole mitään, se oli just sama. Joo, sitten mä laitan nuotosta kunnolla ja sitten voitaisiin käyttää käyntiin seuraavaksi. Joo, en tosiaan tästä nyt kerkeä kuvaamaan, kun täällä olisi niinku lumihommia tiedossa jo hetikin, että tässä on vähän niin kiire muuta mönkien parissa nyt työskennellä. Mutta nykyään näitä tommosia nopeutuspätkiä ja sun muita katsotaan huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin, kun mitä nyt muistelin, niin joka 10. katto ennen, niin nyt katsoo joka 3. sen nopeutuskohankin, tai kun ylipäätään mä teen jotakin, niin sen kohan. Ettei skivata suoraan sinne lopputulokseen, että se on ihan positiivista, eli jotain on tapahtunut, niin mä nyt oon vähän yrittänyt kuvata niitäkin pätkiä sitten enemmän, mutta nyt en tosiaan kerkiä. Niin ja näissähän tosiaan on bensahanaa täällä. Ihan niinku näppärä. Noin vaan, niin saatiin bensa tulemaan. Mut joo, kokeillaan täräyttää tätä käyntiin, että en tiedä sanooko tää mitään. Siellä on ihan alkuperäiset säädöt, että niin. Ei ainakaan ilman ryppyä sanoa mitään.
Niin täällä on tosiaan tää uusi tää lumiaura. Lumilevy, tai miten haluan sanoakaan, niin tein siihen tämmösen jatko. Ja tossa vähän taittu jo. Se oli ihan suora se ennen testiajolla, mutta ihan hyvältä vaikuttaa. Eli tämähän oli 125 senttiä muistaakseni leveä vaan tuo levy tuossa, se oli ihan liian kapea niin kuin teitte auraukseen, niin nyt se on 150 senttiä. Ihan melkein, vähän vajaa tämän jatkon kanssa. Ja mä tein tähän tuollaisen stopparinkin sitten vielä. Mähän siihen vanhaa en tehnyt tätä stopparia, niin tähän mä uuteen nyt tein se. Ja se on huomattavasti kätevämpi, kun ne lumet ei pääse tuolta päästä tulemaan sitten niin helposti ollenkaan. Ihan hyvä patentti tuntuu ainakin olevan tämä. Pitää tonne tehdä vielä pieni jatko. Niin sitten on tosi hyvä tämä näin. Joo, tätä oli tarkoitus alkaa tuossa säätelemään, mutta eihän mulla ole tarpeeksi isoja suuttimia. Isoja on 150 ja täällä on nyt 158, että ei oikein nyt onnistu tuo säätely. Että pitää jatkaa tätä sitten toisella kertaa säätelyä. Ja tuo tulee vettäkin nyt ihan mukavasti, että ei ole ihan mikään valon paras keli tällä hetkellä. Joo, mutta jatketaan sitten tuon kaasarin säätelyn merkeissä seuraavassa videossa. Ja tosiaan se rullatesti, mulla se on tuolla menossa jo, mutta on ollut niin huonoa keliä nyt ja lunta tullut ja kaikkea, niin en ole ehtinyt sitä jatkamaan nyt. Mutta sitäkin tulee videota tässä varmaan, no sanoisinko kuukauden sisään tulee ainakin jotain. Joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!